poika katsoo. Vaikka sinä taas on Tirkiströmissä Nelsona, hän tulee paljon onnellisia tuhlamemmassa. Minusta vaikuttaa, että sinä olet saastunut tuohon pentuun. Ei, se ei ole totta. Minä vihaan tuota pentua, enemmän kuin sinua. Älä enemmän kuin minua. Tuota en voi enää uskoakaan. Olet sinä aika tyhmä lauha. Sinulla on tuo ruma kaulapanta. Onko sulla omista tätä, vaikka se on vähän tyhmä maa? Onko mitään järkeä? Mitä helvettiä, nää puhu sijasaksaa, nyt lähdetään. Minä jo tappa kaikki. Jopa itseni. Hei, Ben, räppä nyt siitä. Vois vähän niinku askaa sulle. Ei mitään paskaa siis. Ihan askaa vaan. Sehän nukkuu mun lehmän pelissä. Ei voi olla totta. Joo, tuuppa nyt sieltä hoppelipoida. Ei tässä ei itse ollut. Hei, tuuppa tänne sieltä homo. Tai siis herääpä nyt, vammane. Joo, joo, mennään. Aatapa nyt mua. Mitä näin tapahtuu? Herääkö vermakulma meihin? Äläpä nyt. Kyllä ne vesaan osaa yksinkin. Tai siis tarkoittaa, että vessaan. Ei mihinkään vesaan. Mä oon aika vammainen tyyppi, mutta ei se mitään. Mitä? No okei, okay, kyllä se jotakin. Mutta ainakin meillä on lääkkeet. Ei. No tiedän, lääkkeet kuuluu johtajalle, mutta ei se meitä haittaa. Varastetaan ne. Minä haluan, että johtaja kuolee hulluuteensa. Ehkä hän tosiaan on tuon pojan äiti. Minusta ainakin vaikuttaa siltä. Iskä minulla ei ole naisen ääni. No koska sinä olet vähän niinku vammainen tyyppi, jos muuten kysytään. No, niin tyhmä, typeä. Mitä? Kuinka uskalla puhua minusta noin? Tyhmä. No, mä sanoisin ihan tuosta vahingossa. Ehkä sinä taas ajatellut vain ääneen. Minä tapaan sinut, jengi paska. Minä en ole koskaan puhunut ääneen, tai siis ajatellut. On tässä aika tyhmä vauva, mutta ei mua ei kyllä haittaa oikeastaan. Vai haittaako mua? Minäpäs kysyn teiltä nyt, senkin vammaiset. Joo, kyllähän meitä haittaa, kun sä oot niin tyhmä vauva. No persien reikä, saatana. Crossman maailman vahvin nainen. Hän jaksoi jopa heitellä kissanpentuja seinille. Kyllä, kaikki nauruvat hänelle, koska hän luulee olevansa vahva. Minäkin olen väärässä. Luulen hänelle olevan vahva, mutta ei hän oikeasti ole vahva. Hänellä on aika pitkät korvat ja hän on aika tyhmä. Kato miten se näyttääkö se naura. Tossa on sen pentuja. Se kyllä söi ne eilen, mutta ei se meitä haittaa. Tää oikeastaan tuo aika vanha tuo juttu. Oikeastaan se söi ne aikoja sitten. Tossa se juoksee. Ne joku ukkeli juoksee perässä vissinkin. En mä tiedä mikä ukko se on. Katsotaanpa mitä tapahtuu. Mitä? Mene pois! Yökätkää! Minkä helvetti? Minä olen hurja akakapuutto. Ei, se on hurja akakapuutto. Juoska kaikki, paikka henkinen edestä. Ei, et sitä. Ai, perkele, ne pirti. Onpa sinä makuus. Menkää perses vai. Tää pois! Syynä sinun. Saakeli paskit. Erkeä tulla mun eteen saatana homo. Jaha, sinne meni. No eipä mua haittaa. Nyt tuo Crosskin vissiin kuoli. Heppa. Mitä? Ei. Niin. Cross siis jätettiin yksin. Hän on nyt ihan verinen. Sinne se jäi nukkumaan ystäviensä kanssa. Lopulta hän söi ne, kun hän meinasi kuolla nälkään. Sitten hän liittyi laumaan ja sanoi, että minulla on vessahätä, niin kuin kaikki muutkin. Tulkaa vessasta pois. Hei, onko se nyt ihan varma, että tämä on oikea suunta? Mä voin sinne vessaan siis, en mihinkään kylppäriin, tai tajuako sä siis. Siis ihan tarpeeni vaan. Täällä on aika pimeää. Näkö sä itekään mitään täällä? Ai mitä? Kylläkään mä jotakin täällä näen. Näetkö edes minne me ollaan juoksemassa? Minusta tuolla on kylä. Mitä? Eikö me saa kylään mennä?
En minä tarkoittanut, että meidän pitäisi ihmisten vessaan mennä. Halusin vain tarpeelle, niin sekin typerä pentu. Ymmärrätkö sinä? En halua tuonne vessaan, saatana. Mene sitten yksin. Mitä? Mitä sä rupeen selität sinne? Mitä hiljaa vitti se puu? Minäpä tuijotan sitä, minulla on salaisella katsella. Mitä? Okei, ymmärrän tämän vitsi. Okei, mene sinä sinne helvetin reikään. Mikä on reikä? Mistä sinä puhut? Minä tarkoitan siis, mene sinä lauman mukana sinne jonnekin. Saatanan paskanandia. Mutta minä menen tarpeelleni. Et voi estää minua enää. Yhtään, ikinä. Son siis. Mitä sä nyt selität sinne? En minä tiedä, mä vaan sanoin, että son. Ihan sun kiusaksi. Eikä sä sua hattu. No ihan sama, ei mun kiinnosta.